Dodi, eli tosissaan tällaiset setit tuli tänään postissa, tai no oikeastaan tuli eri aikaan, mutta nyt mä saan vihdoinkin ton myös mikrofonin, niin kuvaan tästä pienen esittely, unboxaus ja asennusvideon. Joten, ei muuta kuin mennään saman tien asiaan. Joten tässä on ensimmäisenä saman tien tää webcami, minkä meitsi sai. Eli ei muuta kuin revitään kuule auki paketista, tosta tyylikkäät sormet auki. Tämä näppäimistö kauemmas, niin saadaan hieno unboxing-video aikaiseksi. Mutta no vaikka mistä kaikista tehdä aina eri YouTube-kanaville. Mutta tää taitaa olla tällä hetkellä ensimmäinen, minkä mä ikinä en julkaista. Tää ihan hauska sinänsä. Siinä löytyy kamera, on muuten todella tyylikkään näköinen, pakko sanoa. Katsotaan miten tää uskaltaa avata tän tarkemmin. Joo. Nyt mä en vituiksi kuule saman tien. Kuulisikohan mun niinku... Hetkinen. No niin, tulihan ne kaikki ulos sieltä. Fila erityisesti tästä boksista, se on tosi tyylikäs. Et jos mulla riittää jossain tällä kämpässä tilaa, niin sitten näistä tulee ihan hyllylle esille, koska mä tykkään, että mulla on kaikki kuulokkeet, puhelinlaatikot ja muut. Näillä tää hevo helvettiä. Sieltä löytyy asennusohje. No niin. Se on hyödyllistä se. Oi vitsi, tässä on nämä muovitkin, mitkä saadaan repii irti. Oi jumakautta, kyllä. Tähän jää niin tuot kuplat vaan, ei laitettu kunnolla kuule tehtaalta kiinni. Sen jälkeen vielä vedetään esiin, niin... Mistä suunnasta? Sieltä. Löytyy, tää on muuten saman tien, tuntuu yllättäen jykevältä. Tämmönen näin, eli tripodi tulee tän itse kameran mukana. Onks nää tasoiset ne ovat? Elikkäs. Tähän voi sitten kameran laittaa ja esimerkiksi tähän pöydälle, jos haluaa vaikka mun kättä kuvata tai sitten jotain muuta vastaavaa, niin se on siinä ihan kätevä. Ja näähän saa vielä niin tosta pidemmän. Oh, tää on muuten yllättävä iso. Niin, sen saa oikeasti ihan hyvälle korkeudelle laitettua. Tää ei saman tien totta kai tuu käyttöön, kun mä haluan tuohon näytön päälle ton kameran, mutta ihan varmasti tää jossain kohtaa jossain hommassa tuun käyttämään. No niin, laittakaa äänet kujalle, niin kuulet, että tää on tosi miellyttävää. Mistä suunnasta? Okei, se hajos. Mitäs täällä tästä onkin? Joo. Mistä tossa on? Ai kato teippi, mikä tässä on alla. Se jää tonne tulee jumi. No niin! Nyt tää näyttää järkevältä. Tän saa jotenkin niinku ihan hyvin tonne tietokoneen ympärille kiinni. Ja tohon näytön ympärille siis saa sen ajattua silleen, että se ei putoa vaikka sitä säädenkin. Sitten otetaan nämä tärkeimmät hommat. Ai ai ai. On muuten tyylikäs. Sitten kun tulee noita videoita tai striimejä, niin en ole täysin varma, tuleeko tää olla tässä keskinäytöllä, mutta siihen mutta ainakin se alun perin laitan. Ja laitetaan ihan keskelle ja keskelle. Katsotaan vähän, että missä asennossa sen pitäisi olla. Varmaankin noin. Että se on mahdollisimman suorassa. Aika iso boksi kyseessä, mutta ei anneta se haitata. Ja aloitetaan nyt oikein päin. Koska tuolla toisella puolella lukee kaikki mun tiedot, mitä mä en halua tietenkään näyttää tässä turhaan. Dodi! Ja tää on okei, tottakai väärin puheen, joten käännetään pikkusen, niin näkee sinnekin. Elikäs, nyt on muuten koko setti tarjolla. Ai että. Tästä löytyy erittäin pitkä tää jalka. Tää on tarjossa tulla tohon mun pöytään kiinni. Joo, ui vitsi, että on muuten... Se täyttä metallia on todella hyvä laatuna ainakin. Herri jumala, kun on jykevä. Ja
tuolla tietenkin lukee blue. Niin eli tämä on todennäköisesti itse asiassa mä käyn sitä väärän suuntaan, kun se ei taitaisi toiseen suuntaan. Webcam oli helppo asentaa, mutta tähän tarvitsee varmaan tarvitsee luunata vähän noista ohjeista, miten tää toimii. Mutta toivottavasti kiinnitysklipsiä vielä tuolla erikseen. Onko täällä tarroja? Please, tässä on. Siinä on sitten itse mikin ohjeet. Mä en muuta ole täysin varma, että kun tässä paketissa tulee toi jalka valmiina, että eli siis tää kompassi, jalka, niin tuleeko tässä mukana myös se laitos, millä sen saa pelkästään pöydälle ilman boomijalkaa. Täältä paljastuu sitten itse mikrofoni. Katsotaan lähteekö se ilman tappeluita irti. Joo. On näitä pari kertaa tullut nähty, mutta onhan tää ihan sikamakee. Mä en tiedä, onko mustana ite nähnyt aikaisemmin. Ja ihan jätävä pönttö. Sieltä tosissaan pystyy, niin jos haluu, niin kuunnella omaa ääntä samaan aikaan kuin äänittää. Tämähän on USB-mikrofoni, että tohon se tulee sitten kiinni. Ja tässä on toi, millä mä ruuvaan sen kiinni siihen shockmounttiin kohta. Ja näähän on ihan sika hyvät laatuiset nää namiskat tässä. Että kelpaa. Sitten täältä löytyy nää asetukset kanssa. Pystyy säätää sitä, että kuinka lujaa tästä kuuluu ääni. Nää on muuten ihan sika järkyt. Se vahingossa mitenkään voi klikata mitään. Ja sitten, että millä patternilla se ottaa. Tässä mua häiritsee aina se tosi paljon, että kun tää on semmonen mikrofoni, joka ottaa ääntä tohon suuntaan, eikä tonne ylöspäin, eli tää ei oo semmonen niinku laulukaraakemikki tai mikään vastaava, niin sitä niin usein näkee, että jos ihmisen suu on tossa, niin se käännetään tällä tavalla, jolloin se ottaa ylös ja alaspäin, eikä tää ollenkaan sen suuhun päästä ääntä, ja se kuulostaa ihan perseeltä. Niin jos itellä tai kaverilla on se niin, niin sanokaa sille, että älkää helvetti käyttäkö sitä väärinpäin. Tää on kuitenkin aika kallis mikki tollaseen urpoiluun. Ja sitten valitaan, kun ääni on huono. Sitten täältä löytyy vielä shock mountti. Tää on muuten yllättävän iso. Mä en olettanut, että tää on ihan tän kokoinen, mutta toisaalta tää ainakin ei haittaa, jos toi mun pöytä siinä heiluu mitenkään ihmeellisesti. Tääkin ottaa oikeesti ihan hyvin. Hyvin tai iskui vastaan. Täyttä metallia. Koko vehe. Ei oo mitään muovisia leluja täällä. Mutta oikeesti oon todella positiivisesti yllättynyt tästä laadusta. Mä en siis oo ikinä justiinsa näitä muita osia nähnyt. Mikrofoni kyllä. Oon kuullut niin paljon kehuja, mutta en oikeesti uskonut, jos noin jäätävä. Sieltä löytyy piuha. Toivottavasti ei muuten synny samaa ongelmaa kuin ton webcamin kanssa, että mulla on siinä ihan liian lyhyt se johto. Niin mä todennäköisesti joudun nostaa siihen joku jatkopiuhan tai sitten keksin jonkun muun viritelmä. Täällä on joku yllätysosa. Tähän tällä tehdään. Ja sitten ihan päädystä löytyy vielä joku ylläri, eli toi millä me saadaan se pöytään. Niin ruuvattua. Joo. Tuossa mulla reittää vielä pöydän takana. Tarvitsis mulla tilaa tällä. Mä en ole ihan varma myöskään siitä, kuinka pehmeä tää puu tässä mun pöydässä on. Joten toivotaan, että se pysyy nyt tossa noin ilman mitään isompia ongelmia. Ja sain sen puhdettua justiinsa näitten kahden ärsyttävän niin railon välistä. Eli se meni just eikä melkein. Vähän piti tosta vaan löysitä ja siirrättää koko räkkiä pois edestä. Siellä näkyy toi valmiina kiinni ja sitten tää ite jalka. Tuntuu vähän tyhmältä, mutta vaan lasketaan tähän näin. No nyt on kuule. Siellä on oikein tyylikäs mikrofoni nyt tää. No tästä kun katsoo, tää on niin kuin mun oma näkymä, niin onhan se tossa pikkusen edessä. Että varmaan sitä voisi laittaa pikkusen niin kuin tonne päin. Tää on onneksi helppoa liikutella edes takas. Nyt jos se laittaa toho, niin sit vaan kääntää sitä mikkiä niin kuin omaa suuta päin. Ja sit meillä toimii toi webcamikin, toimii sit tossa noin. Ja
tässä pystyy sitten istuu ja kuvailla vaikka mitä kaikkea hauskaa. Sitten vielä totta kai vähän mikki-checkiä, katsotaan, että siellä on kaikki asetukset ok. No niin, miltäs meidän jumalainen uusi mikrofoni sitten oikeasti kuulostaa? Testataanpa tässä näin tällä hetkellä koko aikaa. Sen verran pitää sanoa, että ottaa ihan vitusti muuten. Tää on äiriö ääntä ainakin. Ei kauhean lupaavaa ole. Kokeillaan vielä uusi nautushetki. Todennäköisesti toi mikrofoni on tällä hetkellä hyvällä etäisyydellä ainakin. Mä en itse asiassa edes tarkistanut, millä nauhoitusmoodilla se on tällä hetkellä päällä. Kokeillaan vielä uusi nautushetki. Todennäköisesti toi mikrofoni on tällä hetkellä hyvällä etäisyydellä ainakin. Mä en itse asiassa edes tarkistanut, millä nauhoitusmoodilla se on tällä hetkellä päällä. Ahaa, homma johtuu siitä, että mä käyn väärää mikkiä täällä sovella. Voi vittu. Ei noin idiot. Noho. Heti stereo. No niin, testaan nyt oikeata mikrofonia ja sen äänen voimakkuutta. Näyttää olla tuolla hiljaisella ainakin. No niin, testaan nyt oikeata mikrofonia ja sen äänen voimakkuutta. Näyttää olla tuolla hiljaisella ainakin. No niin. Miltä se nyt tällä hetkellä kuulostaa? Huutaako ääni liian lujaa? Tämä on aika hiljaisella on edelleenkin tuolla niin ääni raidassa. Mutta sitten jos mä käännän tästä liikaa, niin mitä siltä? Nyt alkaa näyttää niin kuin ihan asialliselta. Testataan tuota samaa webcamia. Eli tun näköinen. Se on 60 fps 720p kuvan laatu. Eli se on ihan ok. Ja nyt kun näytän niin perseltä, niin otetaan se pois, niin ei tarvitse sen pidempää kärsiä. Tosissaan tällä OBS:llä myös niin kuvailen yleensä kaikki mun videot. Esimerkiksi myös kuvailen näitä klippejä noihin vaikeampiin videoihin ja muihin. Sitten tosissaan tää sovellus on toi Audacity, millä mä niin editoin videon äänet. Mä voin ihan tähän vielä näyttää tosi pienen klipi, miten homma tosissaan tapahtuu. Elikkäs, tähän kerrotaan videon asioita. Siellä näkyy toi ääniraita. Nyt näyttää tulla tasaiselta ja hyvältä. Ja siellä on vihdoinkin oikein mikkikin valittuna, niin on niin idioottina täällä sekoilla. Ja sitten ihan loppuun, niin mä otan aina semmosen pienen paussin, eli pieni semmonen klippi. Noin, niin ton pätkän sit tosta voi highlighttaa. Ja tää Audacityhan on ilmainen sovellus, samoin kuin toi nauhoitusohjelma OBS, eli Open Broadcast Software, niin suosittelen näitä ehdottomasti, todella helppo käyttää, kun ei tarvitse niiden lisäksi mitään ylimääräistä. Ja sitten kun ollaan tosta noin valittu, eli highlightattu toi hiljainen pätkä, missä näkyy selkeästikin, että se tulee jonkun verran häiriöääntä silti läpi, niin mennään efekti, kohinan vaimennus, eli noise cancelling, jos on englanniksi teillä, ja luo kohinan poisto, malli, eli Select Noise Cancelling Profile. Sitten Ctrl A tai ihan vaan vetämällä, niin valitaan koko paska. Nyt täällä se on valinnut koko tekstin. Koko ääniraida ja sitten kohinan vaimennus ja OK. Jolloin näkee, että no, nyt sieltä katosi kaikki ylimääräinen. Ja sieltä kuuluu vaan ääni. Ja tämä pitäisi olla tuolla puhtaan kuulosta samalla myöskin. Elikkäs, tähän kerrotaan videon asioita. Siellä näkyy toi ääniraita. Nyt näyttää todella tasaiselta ja hyvältä. Joo, ja ei kuulu muuten mitään ylimääräistä. Todella nätti. Ai vitsi. Kyllä voi olla kuule tyytyväinen. Kiitoksia Lillu vielä kerran näistä mikrofonihankinnoista. Mutta nyt ainakin tietää, että mikrofonin laatu on paljon parempi. Se ei kuulosta. Voidaan vielä vähän demota, mitä se kuulostaa aikaisemmin. Eli tällaiselta näin, missä ottaa ihan helvetistä surina ääntä ja kaikkea muuta. Eli ihan järkyttävä kuulosta. Eli näin tapahtuu videoiden kuvaus yleensä jatkossa. Tätä webcamia me tullaan käyttää todennäköisesti niin live-striimeissä tai muissa lähetyksissä, mitä mä tossa vielä keksin. Mikrofonista ja sitten webcamista tuutte näkemään eniten pelaajat.com-kanavalla. Ja tää tulee nyt olemaan vihdoinkin viimeinen video, missä mä näistä asioista mainitsen. Ja tosissaan tätä mikkiä kuulittekin jo tuossa aiemmassa niin FaceClan joukkueesittelyssä. Ei muuta, muista tilata tää ja pelaat 3, tykkää videosta ja nähdään seuraavan parissa. Moi moi!